Jari Heikkonen, talon kotieläintuotannon opettaja, ja kerron teille nyt sitten meidän laiduntamiskäytänteistä. Mehän on viime vuosina jouduttu aika paljon opettelemaan uutta tämän laiduntamisen suhteen sen takia, että me on siirrytty luomuun ja se pakottaa laiduntamaan kaikkia eläimiä. Sitten edelleen meillä on uusi navetta, jonka myötä meidän hiehon kasvatus siirtyy takaisin kotiin, eli meillä on myöskin nyt hiehot laiduntamassa. Ja sitten meillä on automaattilypsy, joka asettaa myöskin vaatimuksensa tämän laiduntamisen suhteen. Eli meidän eläinmäärä, joka laiduntaa, on varmaan reilusti yli 100 ja suunnilleen 2,5-kertainen vanhan navetan aikoihin, jolloin meillä laidunsi vain se 50 lehmää, jotka meillä oli täällä koulutilalla ennen uutta navettaa. Eli hiehot niin on tässä kuivurilohkolla toisella puolella. Tämä on noin 10 hehtaarin lohko. Tästä on 5 hehtaaria lehmillä ja loput hiehoilla jaettu muutamaan lohkoon. Ja sitten noita hieholaitumia meillä on lisää vielä, eli noi tommoset hankalat kampusalueen ympärillä olevat pienet lohkot, niin ne on kaikki otettu hieholaitumiksi, ja niissä on myöskin se hyvä puoli, että niissä on noita metsäreunoja, eli saadaan suoja-alueita, helteitä ja huonoja kelejä vastaan. Eli kaiken kaikkiaan meillä on laidunta varmaan liki 20 hehtaaria. Hiehojen laiduntaminen tapahtuu kokoaikaisena laiduntamisena ja meillä on pidennetty laidunkausi, eli tarkoittaa, että meidän on jo toukokuun lopulla, ehkä jo puolessa välissä nytkin aloitettiin laidunkausi ja sitä on sitten jatkettava syyskuun loppuun, lokakuun alkuun. Ja syy on se, että meillä on vähän rajoitetut talviulkoilumahdollisuudet. Eli meillä pääsee lehmät ja tiineet hiehot talvella ulos. Sitten näistä lehmälaitumista, niin meillä on siis 5 hehtaaria laidunta jaettuna 5 lohkoon. Eli meidän kierto on 5-vuotinen ja nyt me ollaan sitten lohkolla 3, joka on tänä vuonna uudistettu. Ja laiduntaminen tapahtuu rotaatiolaiduntamisena. Tämä rotaatiolaiduntamisen malli käytiin hakemassa Tanskasta muutama vuosi sitten. Ja sitä toteutetaan täällä Mustialassa sillä tavalla, että lehmät vaihtaa lohkoa joka päivä. Ja tämän jokapäiväisen lohkovaihdon tarkoituksena on se, että tätä kasvustoa ei syötetä ikinä loppuun asti, vaan tässä pysyy semmoinen tasainen yhteyttävä kasvusto, joka sitoo myöskin tehokkaasti hiiltä. Eli sillä on myöskin sitten hiiliviljelyn tavoitteita. Sitten toinen aika tärkeä tavoite tällä jokapäiväisellä lohkovaihdolla on se, että se innostaa lehmiä syömään, kun niillä on joka päivä uusi lohko verrattuna siihen, että ne syöisi useamman päivän sitä samaa lohkoa. Tämä uudistaminen tapahtuu sillä tavalla, että tämä nurmisiemen on hyvin monipuolinen, eli siinä on apiloita, niin kuin tässä nyt näkyy puna-apila kukassa, ja sitten tämä valkoapila, niin tämä on yleistynyt. Tässä on kyllä alsikeapilaakin. Se on yleistynyt luomun myötä ja sen etuna on se, että se kestää tallaamista aika hyvin ja sitten se paikkaa itteensä, kun sen latinalainen nimihän on Trifolium repes eli ryömivä apila ja se tekee niitä rönsyjä ja paikkaa aika hyvin. Sadon tuottokyky ei ehkä ole ihan niin hyvä. Ja sitten siinä on nurmiheiniä, mutta niin kuin tämäkin on nyt tänä vuonna kylvetty, niin kyllä tämä hyvin apilavaltainen on, koska kesä oli erittäin kuiva ja nuo apilat tuntuu siitä jotenkin selviävän, mutta sitten ne nurmiheinät, niin se jää aina arvotukseksi, että lähteekö sitä alkuperäisestä kylvöstä jotain vai täytyykö täydennyskylvää. Meillä on tämä täydennyskylvö kuuluu ohjelmaan. Ja sitten semmoisena erikoisuutena tästä 30 kilosta, joka tulee tähän hehtaarille, niin 2 kiloa yrttiseosta. Ja se yrttiseos sisältää yhtä paljon kaikkia 4 yrttiä, eli siinä on sikuria, näkyy aika hyvin tässä. Tuo levelehtinen ei ole ikään kaikki voikukkaa, vaan se on sitä sikuria, eli tässä on jo melkein kukkimassa kaunista sinistä kukkaa. Täältä.
sitten siinä on kuminaa, puoli kiloa, eli 1/4 siitä yrttiseoksesta. Sitten on heinäratamoa, joka on semmoinen piharatamon näköinen, mutta selkeästi kapealehtisempi. Ja sitten on vielä keltamaitetta, jota täällä. Eli tämmöstä, tossa on vielä parempi pehko. Ja kuminaakin löytyi täältä. Eli kuminaahan nyt näillä alueilla viljellään sen takia, että siemenelle on kysyntää ja markkinoiva firma on tää Kanta-Hämeessä, mutta meillä tää on nyt laitumissa. Ja tämän yrttiseoksen tavoitteena on monipuolistaa ja lisätä tämän rehun kivennäis- ja hivenainekoostumusta. Joissain ulkolaisissa luomututkimuksissa on todettu, että kivennäisruokintaa on voitu vähentää, jos on saatu näillä yrteillä lisättyä tämän perusrehun kivennäiskoostumusta. Meillä kuitenkin nyt joutuu vähän miettimään sitten, että kuinka hyvin tämä kivennäisasia toteutuu, koska meillä tämän laidunrehun osuus kokonaisrehun kulutuksesta jää aika pieneksi. Että noi tiineet hiehot, niin ne laiduntaa aika ahkerasti, mutta sitten lypsylehmät on todella laiskoja. Nyt kun on tämmöinen viileä keli, alle 10 astetta, niin lehmät on aika hyvin ulkona, mutta helteillä niin varsin huonosti. Ja vaikka tämä laidunala ei ole kovin iso, niin kyllä täällä niin tämä kasvusto säilyy varsin hyvin lehmien laiskuuden takia. Puhdistusniitot tehdään varsin pitkään sänkeen, eli tavallaan vaan niin kuin latvat poikki. Eli puhdistusniitoilla ei ole tarkoitus ajaa sitä yhteyttävää massaa kovin alas, vaan säilyttää se yhteyttävä massa ja myöskin sitä kautta tuetaan sitä hiilen sidontaa. Nämä lohkot kaikki putsattu, että ollaan siinä vaiheessa, eli syyskuun ihan alkupäivissä. Tässä pääpiirteissään meidän laidun asiat. Vastailen mielellään, jos tulee kysymyksiä, ja kiitoksia. Eli miten Mustialan laitumilla ja nurmilla on huomioitu kestävä tuotanto ja kokeilutoiminta? No, se on oikeastaan meillä niinku semmoinen johtotähti nyt se kestävä tuotanto. Eli kun me siirryttiin tilalla luomuun, niin se oli tietysti merkki siitä, että siihen suuntaan lähdetään. Ja meillä on nyt ollut näitä erilaisia kokeiluja, ei kokeita, mutta kokeiluja täällä koulutilalla. Ja just esimerkiksi tämä yrttien käyttö tässä laidunseoksessa ja sitten tämä rotaatiolaidunnus kaikkinensa, joka on aika uusi systeemi Suomessa. Se on siis eri asia kuin se perinteinen lohkosyöttö. Ja sitten tietysti meillä on maissituotantoa parina vuonna ja nyt on tätä nykyään just sato kypsymässä, että käytännössä kun me ollaan maitotila, niin nämä meidän kokeilut liittyy aika pitkälle niin kuin tähän maidon tuotantoon ja siihen liittyviin asioihin ja rehun tuotantoon ja nimenomaan sitten nurmiin säilörehuun. Hyvä. Sulla on siinä jotain yrttejä vai? Joo, eli oli todella puhetta siitä, että meillä on sitä monipuolinen laidunseos ja tuosta keräsin tämmöisen kimpun sitä varten, eli tämä nätti sininen tässä on sitä sikuria ja todella jos puhdistusniitot jää tekemättä, niin pelto saattaa näyttää kyllä ihan ruiskukkaviljelmältä kaukaa katsottuna. Eli tässä on nyt tämmöisiä lehmien kalumia. Puna-apilaa, valkoapilaa muodostaa tietysti ton rungon, keltamaitetta ja mitäs täällä vielä on. Sitä heinäratamoa on aika vaikeasti löydettävissä, mutta kyllä sitäkin täällä on ja sitten myöskin sitä kuminaa täältä piti löytyä. Kuminan tunnistaa mausta, jos ei muita konsteja on, niin kumina on kuitenkin makuna tuttu useimmille.